Laittako ne ihan nyt? Mä oon nelos. Onko ne syötäviä? Onks ne jäs? Hyy, onko tää toukki? On. Missä? Tätä. Ah, siinä on useampia, entä muissa? On! Mitä me tehdään? Käydään poimassa uudet. Tässä olet. Joo, pistä ne menemään vaan. Mitäs päästä vaan tohon juuritse? Ei minä opet tsekkaan, no nyt on jäähty jonkun aikaa, niin tuota... No nyt ihan samaa jossain vaiheessa. Ai miten? Ei huono ole. Niin.